Jenkkipressä valehii nämä 2 viikkoa. Spekuloidaan tänään sillä, että mitkä osakkeet pomppaa ja mitkä droppaa. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja Tuomas jälleen kerran keskustelee osakemarkkinoista ja siitä, että miten me kaikki voitaisiin tehdä vähän parempia tradeja. Tänään ilmeisesti ihan täysin edesvastuutonta spekulointia siitä, että mitkä osakkeet nousee tai laskee nyt tämän pressanvaalituloksen jälkeen. Ja tämä on sitten semmoista kamaa, että älkää kokeilko kotona. Disclaimeria ihan vaan sen verran, että ottakaa nämä suolan kerran, koska nämä on nyt tosiaan meidän arvauksia ja ehkä semmoisia heittoja siitä, että mitkä mahdollisesti vois nousta tai laskea. Juurikin näin. Me tykätään täällä Traders Clubissa enemmänkin spekuloida etukäteen siitä, mitä tulee tapahtumaan, kun osa tykkää toistella sitä, että mitä peruutuspeilissä on tapahtunut. Joten eikö aloiteta? Mutta ennen kuin mennään niihin osakkeisiin, pidetään teitä vähän jännityksessä ja käydään katsoa, että mitä markkinoilla on taas käynyt viime viikon aikana. Ei yhtikäs mitään. Eli SP500 päiväkynttilät kuvassa ja ei olla oikeastaan liikuttu yhtään mihinkään tässä nyt viimeisen viikon aikana. Toki tässä tehtiin tämä tämmöinen pikkuinen pomppu seuraavaan kerrokseen, mutta nyt ollaankin sitten taas odoteltu seuraavaa liikettä tuolla jenkkipörssissä. Näinpä, rauhallista nousumarkkinaa on vietetty tässä tuloskauden kynnyksellä ja vaaleihin pari viikkoa vielä aikaa. Katsotaan, minkälaisia liikkeitä saadaan tuloskaudella aikaan. Nythän periaatteessa tällä viikolla alkaa niin kuin tulemaan näitä merkittävimmiltä yhtiöiltä tuloksia. Tesla aloittaa sen oikeastaan keskiviikkona. Ja siitä sitten ensi viikolla jatkaa noita muita megacap-yhtiöitä, jotka saattaa saada isompaa liikettä aikaa, riippuen vähän siitä, että mitä sieltä kuullaan sitten. Mutta oikeastaan voi toistaa sen saman vanhan teesin, eli dipit on ostopaikkoja tässä vaiheessa, kun ollaan näin vahvassa nousutrendissä. Ja jos vaalit luo jonkunlaista heiluntaa tuonne osakemarkkinoihin tai potentiaalinen geopolitiikan kiristyvä tilanne vaikka Israelin iskun suhteen tuonne Iranin puolelle, niin itse ainakin mietin sitä, että mitä yhtiöitä tankkaa salkkuu siinä vaiheessa. Indeksit globaalisti on aika samannäköisiä, eli jos rullataan tästä nopeasti näitä läpi, niin Nasdaq tosiaankaan ei ole vielä tehnyt sitä uutta huippua. Teknologia on itse asiassa tuolta niin kuin heinäkuun huipusta lähtien ollut ainoita sektoreita, jotka ei ole noussut, eli kaikki muut SP500-sektorit on noussut tuolta nimenomaan heinäkuun 11. päivästä lähtien. Mutta vaikka muut sektorit on noussut, niin silti toi Russell on kanssa vähän heikomman näköinen, ja täällä käytiin käytännössä tuolla vuoden huippuja kutittelemassa, mutta ei aivan täysin käyty kuitenkaan niin kuin sulkemassa tuonne vuoden huipun päälle vielä. Eli täällä taas pientä korjausliikettä käynnissä, Russellin puolella vähän vahvempaa kuin tuolla pääindekseissä, ja täälläkin itse uskon, että toi viimeiset pari kuukautta tänä vuonna voi olla aika vahvoita Russellin puolella, ja prosentuaalisesti voidaan nousta vähän kovempaa tahtia vielä kuin tuolla pääindeksien puolella. Alkuvuodestahan tekki veti indeksejä ylöspäin ihan hirveätä kyytiä, ja okei, nyt se ei viime aikoina performoinut ihan niin kovaa, niin mikä siellä on tällä hetkellä niin kuin isoimpien firmojen listauksessa, että onko siellä tullut jotain niin kuin merkittäviä muutoksia? Joo, kyllähän nämä tässä viimeisen 6 kuukauden aikana on noussut niin kuin nämä markkina-arvot aika paljon ja aletaan koputtelemaan tuolla Applen kohdalla tuommoista 3,6 biljoonan markkina-arvoa. Nvidia tulee kovaa tässä perässä. Viime viikkoinahan se on noussut taas aika vahvasti ja on ottanut kovasti taas Applen kaulaa kiinni ja noilla on enää 2% ero. Eli aika lähellä se, että Nvidia ohittaa Applen ja nousee ehkä pysyvämmin tuolle ykköspaikalle. Sehän kävi ihan muutaman päivän ajan tuossa jossain vaiheessa ykköspaikalla, mutta sen jälkeen nähtiin isompaa korjausliikettä ja se tippui välillä 3:ksikin, mutta nyt voi hyvin käydä tuossa loppuvuoden aikana, että se nousee ykköspaikalle ja pitää sitä vähän pidempään sitten. Eli puolijohtajat on ollut kovassa vedossa. Tuolla periaatteessa Nvidian vetämänä myös toi taiwanilainen TSMC, joka näitä chippejä varsinaisesti valmistaa, niin ylitti myös ensimmäistä kertaa $1 billion markkina-arvon. Myös toi Broadcom, joka on tuolla puolijohdesektorilla, niin lähestyy kovaa vauhtia $1 billion markkina-arvoa. Sitä aina aika ajoin näkee sijoituskeskustelussa sitä pohdintaa, että onko tekkifirmat jotenkin vieneet liian ison kakun tästä koko osakemarkkinasta, että onko niillä liian iso paino. Että heti jos tekkisektorilla joku niin kuin sakkaa, niin sen jälkeen sitten indeksit tulee alas, niin onko USA-laisilla firmoilla nyt liian iso osuus globaalista osakemarkkinasta? Että jos miettii tätäkin listausta, missä meillä on maailman isoimmat firmat, 15 isointa firmaa, niin siellä on vain pari USAn ulkopuolelta, niin onko jenkit nyt jotenkin kuroneet tässä niin kuin vielä isomman kaulan kaikkeen muuhun osakemarkkinaan tässä maailmassa? No viimeisten 10 vuosien aikana niin on tapahtunut, että jenkkifirmat on kuronut sitä kaulaa lisää muuhun markkinaan verrattuna, mutta
kun katsotaan pikkasen laajempaa perspektiiviä, niin nähdään, että tämä jenkkidominanssi ei olekaan ihan niin poikkeuksellista. Eli kun mennään takaisin tuonne 50, 60, 70-luvuille, niin itse asiassa osuus maailman koko osakemarkkinoiden markkina-arvosta on ollut jopa suurempi kuin mikä se tällä hetkellä on. Et viime vuosikymmenenä toi ero on kasvanut taas takaisin jenkkien hyväksi, mutta tosiaankaan tämä ei ole täysin poikkeuksellista, että se on niin vahvasti tuolla jenkkien puolella toi markkina-arvopainotus. Mutta voisi oikeastaan sanoa, että se tämmöinen 30 vuoden trendi, joka on niin kuin jatkanut tähän suuntaan menemistä, ja itse ainakin uskon, että se tulee jatkumaan tässä seuraavankin 10 vuoden aikana, että jenkkifirmoista tulee yhä suurempia ja suurempia, koska ne talouden fundamentit on vaan paremmat tällä hetkellä Jenkeissä suhteutettuna vaikka Eurooppaan tai Kiinaan. No on varmaan turvallista nyt sanoa tämän 100 vuoden perusteella, että ne peijonat vaan sillä rapakan toisella puolella osaa tämän talouspelin paremmin kuin sitten täällä Euroopassa. Jep, kurkataanpa tuonne Euroopan ulkoilman museoon. Ekana Saksa. Täällä ollaan käytännössä uusissa huipuissa. Tälläkin viikolla käyty tekemässä uusia huippuja. Ja samaan tyyliin kuin aikaisemmin, niin heikompana kuin muut indeksit. Ja täällä ei olla käyty uusissa huipuissa myöskään. Jos nyt haluaa täällä graafeilla vielä jotain valonpilkahduksia nostaa esille, ja nyt mä en puhu siis uraanista, katsotaan siellä salkkupuolella sitä enemmän, niin kulta, sehän on tehnyt kans uusia huippuja tässä jo vaikka kuinka pitkään, että se on lähtenyt tämmöiseen ihan kunnon härkämarkkinaan. Kyllä, erittäin kaunis nousutrendi ja suoraan oppikirjasta oikeastaan. Eli tässä nähdään, miten tämä kullan hinta käytännössä mukailee 20 liukuvaa keskiarvoa tai silloin kun se käy täällä 20 ja 50 välissä, niin se on hyvä ostopaikka. Eli täysin oppikirjamainen nousutrendi on ollut käynnissä ja tämäkin osittain on hinnoitellut varmaan sitä, että keskuspankit lähtee keventämään rahapolitiikkaa ja likviditeettiä vähän lisätään markkinoille ja tämä osittain saattaa nyt tässä viime aikoina olla myös hinnoittelemassa sitä, että toi Trumpin todennäköisyys voittaa pressanvaalit on pikkasen kasvanut ja sitä kautta se Trumpin tuleva politiikka, kun on tiedossa, että painetaan rahaa ja levennetään vielä noita vajeita, niin se varmastikin on tukenut tässä ihan viime viikkoina sitten kullan hintaa vielä entisestään. No jos tässä kultasijoittajien keskuudessa uumoillaan sitä Trumpin voittoa ja just sitä, että printataan lisää rahaa, niin sitten taas Bitcoin, joka niin kuin ehkä on vähän niin kuin tällainen inflaatiosuoja myös eräänlainen sellainen, niin sinne kumminkaan rahaa ei ole valonnut samaa tahtia. Et siinä niin ollaan tehty vähän niin kuin käänteistä kuviota siinä mielessä, että ollaan menty pikkuhiljaa alaspäin, toki ollaan vedetty siksakkia, mutta ei tämä ole yhtä härkäsen näköinen tämä nousu, mikä tässä on ollut, kuin mitä kullassa on ollut jo tuolta heinäkuusta asti. Voisi sanoa, että se ei ollut tässä viimeisen puolen vuoden aikana yhtä härkäsen näköinen, mutta kun miettii sitä, että mistä ollaan tultu tuolta vuoden takaa, niin tuossa noustiin tuommoinen 180% välissä. Silloin kun nähdään noin vahvoja, suorastaan parabolisia nousuja, niin ne vaatii yleensä pidempiä konsolidaatioita, ja siitä syystä mä sanoisin, että Bitcoin on ollut heikompi tässä viimeisen 6 kuukauden aikana, koska se on vaatinut tämmöistä pientä sivuttaisliikettä sulattelemaan vahvaa liikettä, mikä ollaan nähty. Ja toki sitten taas, jos katsotaan täältä niin kuin viimeisestäkin pohjasta, niin sieltähän ollaan noustu kuitenkin tuommoinen niin kuin 30% ylöspäin, eli tämä liike on ollut prosentuaalisesti taas aika vahva kuitenkin loppupeleissä. Ja nyt tämä kanava, mikä meillä oli täällä piirretty, on rikottu ylöspäin, mutta koska tekninen analyysi on siitä hauska, että tämä on ehkä enemmän taidetta kuin tiedettä, niin me voidaan tänne piirtää vielä tämmöinen vaihtoehtoinen kanava. Eli jos me piirretään ihan noiden kynttilöiden huippujen kautta, niin me voidaan piirtää tämmöinen vaihtoehtoinen kanava tänne kanssa. Ja periaatteessa tässä me nähdään, että tästä kanavasta me ei ole vielä breikattu ylöspäin. Ja sitten taas tätä niin kuin, korkeammalle tai korkeammassa kulmassa tätä ei pysty enää piirtämään tätä laskevaa trendilinjaa. Eli tämä on periaatteessa ikään kuin se viimeinen niin kuin mahdollinen kanava, mikä tänne voidaan piirtää. Et siinä vaiheessa, kun tästä breikataan ylöspäin, niin uskoisin, että tuolla 70 000 päällä on aika paljon myös näitä shorttaajia ja niiden stop-loss-toimeksiantoja, jolloin siitä kun lähdetään 70 tai 72 ylöspäin, niin se liike voi siinä vaiheessa olla aika nopea. Ja kuten viime viikon jaksossa puhuttiin, niin se voi olla, että se vaatii sen jonkunlaisen katalyytin, että se nopea liike lähtee käyntiin ja se saattaa olla vaalit pari viikon päästä, jollei se tapahdu jostain aikaisemmin. Mutta edelleen voi periaatteessa samaa teesiä toistaa, että Bitcoin ihan näyttää tosi hyvältä tässä niin kuin pidemmässä aikavälissä. Ja nyt ollaan täällä kanavan yläreunassa ja ikään kuin odotellaan vaan sitä, että saataisiin vielä se lähtölaukaus sille, että lähdettäisiin breikkaamaan ylöspäin. Ruvetaan spekuloimaan oikein olan takaa. Ja tällä hetkellä niin Trumpihan johtaa näitä vedonlyöntitilastoja jo huomattavasti kovempaa kuin mitä sitten Harris. Et nyt siellä on noin 60-40 tämä jakauma, että kumpi olisi seuraava
Jenkkien presidentti. Juurikin näin, ja viime jaksoon tuli pikkasen palautetta siitä, että käytettiin vain yhden vedonlyöntivetäjän tilastoja, ja niin kuin spekulaatiota on ollut myös siitä, että voiko niitä manipuloida tai näin edespäin. Mutta tässä on tosiaankin tämmöistä datalähteestä, joka yhdistelee hyvinkin monen eri vedon välittäjän tilastoja ja niistä laskettuja todennäköisyyksiä. Eli tämä kertoo ihan samaa tarinaa riippumatta siitä, että minkä brokerin statseja katsotaan. Voidaan mennä myös Jenkeistä Eurooppaan, vaikka näihin pohjoismaisiin välittäjiin. Ne vedonlyöntikertoimet on ihan samanlaisia kaikissa näistä. Ja itse ainakin uskon enemmän näihin vedonlyöntitilastoihin, eli siihen, kun ihmiset on valmiita myös laittamaan omaa rahaa panokseksi. Eli tuolta löytyy myös semmoisia vedonlyöntivälittäjiä, joissa ei ole sitä vedonlyöntitoimistoa siellä taustalla siinä mielessä asettamassa niitä kertoimia, vaan siellä ihmiset vetsaa periaatteessa toisiaan vastaan, ja se vedonlyöntitoimisto ottaa pienen komission sitä välistä. Eli niin kuin, riippumatta siihen, että minne katsotaan, niin tämä alkaa näyttää aika selvältä niin kuin vedonlyöntitodennäköisyyksien näkökulmasta, että tämä ero on tässä kasvanut merkittävästi viime viikkojen aikana. Ja itse ainakin uskoisin, että jos nämä todennäköisyydet säilyy näin isolla spreadillä, eli 60-40 sinne vaalipäivään asti, niin todennäköisempi voittaja siinä vaiheessa on Trumpi. Ja tämä toki voi vielä, niin kuin tämä ero lähtee kapenemaan tässä seuraavien viikkojen aikana riippuen siitä, että mitä tuolla vaalikiertueella tai globaalisti tapahtuu, mutta spekuloidaan nyt niin kuin tätä nykytilannetta ja sitä, että mitä tämä kertoo. Eli jos Trump voittaa, niin voisi ainakin olettaa, että osakemarkkinat on omiin pikku Exceleihinsä laittaneet tämän tilanteen, ja sitä kautta tämä Trumpin voitto olisi ainakin jollain tasolla jo hinnoiteltu tuonne markkinoille. Kyllä, ja voidaan aloittaa tosiaan korkomarkkinoilta, jos nähdään aika selkeästi se, että näillä on ollut aika vahva korrelaatio sillä, että mikä toi Trumpin voiton todennäköisyys on, ja mikä sitten taas on toi korkotaso tuolla 10-vuotisessa velkakirjassa. Eli välttämättähän aina nämä korrelaatiot ei kerro siitä, että niissä on kausaliteetti, mutta vaikuttaa siltä, että toi Trumpin voiton todennäköisyys on lähtenyt nostamaan Jenkeissä korkoja. Ja minkä takia näin? Mehän tiedetään se, että Trumpin politiikka tulisi olemaan vahvastikin se, että otetaan lisää velkaa ja kasvatetaan vielä noita julkisia vajeita. Ja toisaalta sitten niin kuin myös niin kuin inflaatiota ruokkivia politiikkoja, eli nostetaan tariffeja noille ulkomaisille tuotteille, tuodaan tehtaita ja sitä toimitusketjua takaisin Jenkkien puolelle, eli sitä kautta ehkä nostetaan vähän niitä työvoimakustannuksia, ja samalla kun harrastetaan vahvasti tämmöistä reshoringia, niin käytännössä saattaa johtaa uudestaan siihen, että työmarkkinoilla alkaa olemaan pulaa työntekijöistä, joka voi itsessään taas kiihdyttää sitä inflaatiota. Eli periaatteessa siellä on niin kuin useita tekijöitä, jotka periaatteessa selittää sitä, että minkä takia korot saattaa nousta siinä tilanteessa, kun Trumpi voittaa. Ja nyt kun ne on tosiaankin pompannut jo tuommoinen 0,6% tuolta pohjalta, mikä me nähtiin tuossa noin kuukausi sitten, niin se mielenkiintoinen kysymys on tietysti se, että sitten jos käy niin, että Trump voittaa, niin pomppaako ne korot vielä lisää ja kuinka paljon ne pomppaa siinä vaiheessa, ja sitten taas mikä se on se vaikutus osakemarkkinoille sitä pomppaavista koroista. Eli tämä on oikeastaan niin kuin se negatiivinen puoli siinä Trumpin voitossa noin niin kuin markkinoiden näkökulmasta. Ja tämä on aika mielenkiintoinen tämä ero, mikä tässä on tapahtunut niin kuin Euroopan ja jenkkikorkojen välillä tällä hetkellä, koska Euroopassahan korot on melkein niin kuin enemmänkin jatkanut alaspäin menemistä koko tämän ajan, kun jenkeissä ollaan noustu. Eli selkeästi niin kuin jotain täysin erilaista siellä hinnoitellaan tällä hetkellä tuolla markkinoilla suhteessa Eurooppaan. No, se positiivinen taas osakemarkkinoiden näkökulmasta, niin kuin aikaisemminkin ollaan vähän viitattu, niin on se, että todennäköisesti Trumpi kokonaisuutena olisi kuitenkin parempi osakemarkkinoille, etenkin yritysten tulosten näkökulmasta. Ja tästä oli tehnyt analyysin, en muista, oliko se Goldman Sachs vai JP Morgan tai joku näistä isoimmista pankeista, jossa oli laskettu ensi vuodelle sitä käytännössä osakekohtaisen tuloksen eroa suhteessa siihen, että onko Trumpi vai Harris sitten presidenttinä. Ja Trumpilla se oli selkeästi positiivinen vaikutus siihen osakekohtaiseen tulokseen, kun Harrisilla se oli taas negatiivinen vaikutus osakekohtaiseen tulokseen. Eli sitten taas tästä näkökulmasta Trumpi olisi todennäköisesti parempi valinta osakemarkkinoiden näkökulmasta kuin Harris. No jos nyt mennään suppilossa syvemmälle, niin mitkä on niitä semmoisia aloja, jotka mahdollisesti olisi nyt sitten voittajia sen myötä, että Trumpi voittaisi vaalit, tai mitkä olisi toisaalta niitä häviäjiä?
No lähestytään tätä Jarmo Freemanin, joka on Teesistä tuttu, niin hänen ajatuksien kautta ja lähdetään liikenteeseen näistä pärjäävistä aloista. Eli kulta voisi olla semmoinen voittaja, eli niin kuin puhuttiin tuolla graafian puolella jo, kulta itsessään, mutta sitten myös kultaminerit tietenkin hyötyy siitä, että kullan hinta nousee. No miten tämä kullan hinta nyt sitten lähtee nousemaan? Mikä se mekaniikka tavallaan siinä, että jos Trump voittaa, niin minkä takia just kulta lähtisi nousemaan? Isommat vajeet, enemmän velkaa, enemmän rahanpainantaa, enemmän inflaatioa. Tämä on periaatteessa ehkä niin kuin se teesi siellä taustalla. No täällä on nyt sitten seuraavana öljy ja maakaasu, ja Trumpihan on näissä vaalipuheissaan usein drill baby drilliä toistellut, mutta sitten taas ehkä jotenkin, jos nopsaa loogisesti ajattelee, että jos ruvetaan poraamaan enemmän öljyä, eli tarjontaa on enemmän ja kysyntä nyt sanotaan, että kysyntä pysyy suurin piirtein samana kuin se on tälläkin hetkellä, niin jos tarjontaa on enemmän kuin kysyntää, niin silloinhan tarkoittaa sitä, että hinnat tulisi alas, mikä taas sitten vaikuttaisi niiden öljyfirmojen tuloksiin, niin miten öljyfirmat nyt sitten kumminkin olisi voittajien puolella tässä tapauksessa, jos Trump voittaisi? Eli tosiaankin tässä on ehkä kyse enemmänkin siitä, että mikä se olisi se semmoinen niin kuin ensiliike siitä, että Trump voittaa, että mitkä yhtiöt siitä hyötyy ja nimenomaan öljyhtiöt sitä kautta, että ne on Trumpin vahvoja tukijoita ja se ikään kuin se vahva tuki öljyyhtiöiden suuntaan, nekin saa paljon valtiolta erilaisia tukia, niin varmasti jatkuu Trumpin alla. Ja toisaalta taas sitten se, että se vihreä siirtymä ehkä pikkasen hidastuu kuitenkin niin kuin Trumpin ollessa presidenttinä, joka taas sataa sitten näiden öljyyhtiöiden laariin. No mutta sitten kryptot, tarkoitetaanko tässä nyt sitten nimenomaan erilaisia kryptoja vai sitten niinku kryptomainereita, että Trumpihan on itsekin jossain kryptokonferenssissa ja muussa käynyt tavallaan osoittamaan kryptomyönteisyytensä, eli ainakaan todennäköisesti ei ainakaan sellaista niinku tiukentavaa regulaatiota niinku sille saralle ole tulossa Trumpin alla. Just näin, ja se on varmaan se tärkein asia siinä, että ennemminkin ehkä jopa lähdetään karsimaan jonkunlaista regulaatiota ja tehdään niin kuin Bitcoin access helpommaksi sitä kautta, eli se on varmaan niin kuin se tärkein syy siinä. Taisi olla jossain vaiheessa jopa puhetta siitä, että pitäisi potkia pihalle toi SEC:n Gary Gensler, joka on ollut sitten niin kuin kryptoja vastaan siellä ja ikään kuin laittanut hanttiin tänne regulaation kautta, niin sitä kautta on pidetty, että Trump voisi olla sitten taas niin kuin positiivinen katalyytti tuolle koko kryptomarkkinalle. No Trumpi tällainen niin kuin jenkkiläisittäin isänmaallisena tyyppinä, niin kaikki Jenkeissä tuotettu ihan alkutuotannosta lähtien, niin mitä enemmän saadaan pidettyä tavallaan Jenkkien sisällä, niin sen parempi. Eli todennäköisesti kaikki sinne jenkeittäin kotimainen teollisuus, niin varmasti saa jonkinnäköistä boostia. Just näin, eli jos tuodaan tariffeja kaikille tavaralle, mitä ulkoa tuodaan, ja etenkin Kiinaan vielä ekstra tariffit, jossa niin kuin ehkä sitä halpatuotantoa on aikaisemmin ollut, niin ne, jotka on jo tuottanut Jenkeissä sisäpuolella, niin tulee sitten hyötymään sitten siitä, että Trump tulisi valtaan. No mutta tariffien kautta me päästään hyvin niihin häviäjiin, eli varmasti niin kuin Kiina sijoituskohteena saattaa ottaa vähän osumaa tässä, että jos näitä tariffeja nostetaan entisestä. Kiina on varmasti yksi selkeimmistä häviäjistä, jos muistetaan se, että jo Trumpin ensimmäisellä kaudella se kauppasota oli aikamoista nokittelua ja varmaan tullaan näkemään jonkunlainen uusi ottelu sillä rintamalla. No miten sitten uusiutuva energia? Trumpihan ei varsinaisesti ole mikään niin kuin vihreän siirtymän ystävä, niin voisi ainakin kuvitella, että se sektori ottaa aika paljonkin itse asiassa takapakkia siihen nähden, miten nyt ollaan ehkä sitten Bidenin aikana menty eteenpäin. No itse asiassa mä oon osittain samaa mieltä, mutta osittain eri mieltä. Tässä nimenomaan tullaan tähän ajoituskysymykseen. Nyt jos katsoo jo noita uusiutuvan energian yhtiöitä, niin ne on selkeästi alkanut hinnoittelemaan jo Trumpin voittoa, eli ne on laskenut vahvasti. Jos katsoo vaikka jotain aurinkoenergiayhtiöitä, Enphasea, First Solaria tai sitten litiumin puolelta vaikka Albemarle, ja näissä nähdään jo semmoista selkeää hinnoittelua. Ja uskon, että se ensimmäisten päivien reaktio voi olla niin kuin hyvinkin negatiivinen näissä yhtiöissä, mutta mä itse luulen, että se voi muodostaa jonkunlaisen pidemmän aikavälin ostopaikan kuitenkin se niin kuin nopea tiputus näissä. Eli itse tykkäisin lähteä niin kuin jopa ostamaan siitä hänestä Trump-dipistä tämmöisiä yhtiöitä, jotka liittyy aurinkoenergiaan, vaikka litiumiin tai sitten vaikka tuonne energiavarastointipuolelle, joka on mun mielestä aika mielenkiintoinen tuossa uusiutuvan energian puolella, koska sitä tullaan kasvattamaan paljon vahvemmin vielä kuin tuuli- tai aurinkoenergia noin prosentuaalisesti tässä tämän vuosikymmenen aikana globaalisti. Ja tosiaan näissä veikkauksissa ehkä korostuu se, että nämä on semmoisia ensireaktioita siihen, että Trumpi valittaisi, koska sitten pidemmällä aikavälillä se voi taas olla, että se presidentti itsessään ei vaikuta niin paljon siihen bisnekseen. Ja tässä oli mun mielestä aika hyvä nosto Heikki Keskiväliltä tänään, eli jos katsoo sitä, että miten uusiutuva pärjäs vaikka suhteessa hiiliin Trumpin kaudella ja sitten Bidenin kaudella, niin tässä kävikin sillain hauskasti, että uusiutuvat pärjäskin itse asiassa paremmin
Trumpin aikakaudella kuin sitten taas Bidenin aikakaudella. No tässä oli nyt ainakin joitain nostoja näiden osakkeiden ja toimialojen suhteen, mutta jos jotain meni meidän tutkan ohi, niin totta kai muistakaa pistää kommenttia sinne, niin saadaan laajennettua tätä meidän spektriä tässä pohdinnassa. Mutta jos lähdetään pohtimaan nyt sitten seuraavaksi vähän laajempaa kuvaa, eli nämä oli nyt tämmöisiä niin kuin ensireaktioita siihen, että jos Trump voittaisi, niin mitkä alat osakkeet voittaisi tai häviäisi, niin mitäs nyt sitten jenkkitaloudelle käy? Joo, tosiaankin jenkkitalous luultavasti jatkaa sitä vahvaa porskuttamista, mitä me ollaan nähty tässä vuosikymmeniä jo, etenkin kun sitä suhteutetaan vielä muuhun maailmaan. Jos katsoo vajetta, mikä tuolla jenkkitaloudessa on, niin se on tosiaankin tuollaista niin kuin maailmansotaluokkaa tällä hetkellä, minkälaisessa vajeissa tuolla eletään, mutta tämä ei tule muuttumaan mihinkään riippumatta siitä, että kumpi tulee pressaksi. Eli jos Harris tulee pressaksi, niin tuon vajeen uskotaan pikkasen kasvavan. Jos taas Trump tulee pressaksi, niin sen vajeen uskotaan kasvavan vielä enemmän. Eli joka tapauksessa kasvatetaan vajetta, ja se tarkoittaa niin kuin toisin sanottuna, että fiskaali elvytetään, joka taas loppupeleissä niin kuin talouden kannalta on jopa positiivista, jollei se lähde sitten niin kuin nostamaan näitä korkotasoja merkittävästi ja luo sitten jonkunlaista tämmöistä velkakriisin poikasta. Mutta niin kauan kuin semmoista ei ole näkyvissä, niin tämä vajeiden kasvattaminen voi olla jopa niin kuin osakemarkkinan näkökulmasta hyvä asia. Ja jos mietitään sitä, että miten tämä jenkkitalous on kasvanut tässä tuolta ennen koronaa lähtien, katsotaan vielä reaalikasvua, eli tiputetaan se inflaatio kokonaan sieltä pois, niin nähdään, kuinka omassa luokassaan jenkit on ollut tässä viimeisen 5 vuoden aikana. Eli EU on jäänyt täysin jalkoihin, reaalinen BKT-kasvu vaan 4,4%. Jos katsoo meidän tärkeitä kauppakumppania Suomen näkökulmasta Saksaa, niin siellä hädintuskin ollaan reaalisti kasvettu lainkaan viimeisen 5 vuoden aikana. Ja tämä kuvaaja oli oikeastaan niin kuin ehkä hämmästyttävin, mikä tuli vastaan, ja luotetaan tähän Washington Postin kuvaajaan kuitenkin. Tässä sanotaan, että tuota ennen koronaa, kun lähdetään katsomaan inflaatiokehitystä ja palkkojen kehitystä, niin tähän hetkeen mennessä palkat on kehittynyt jopa kovempaa tahtia kuin mitä inflaatio on ollut Jenkeissä. Ja tämä selittyy etenkin tässä viimeisen 2 vuoden vahvan palkkakehityksen ansiosta, joka näköjään on jo ylittänyt sen vajeen, mikä ikään kuin inflaation ja palkkakehityksen väliin ehti siinä niin kuin kovimmassa inflaatiopiinkissä syntymään. Nyt kun viimeiset 2 vuotta palkat on kuitenkin kasvanut selkeästi inflaatiota, joka on hidastunut niin sitä nopeampaa. Niin tämä on varmaan yksi niistä asioista, minkä takia jenkkikotitaloudet on kuitenkin niin hyvässä hapessa ja tuntuu siltä, että niiden kulutusintoa ei suitsi mikään. Et vaikka siellä niin kuin puhutaan paljon, että taloudessa menee huonosti ja löytyy niin kuin paljon esimerkkejä niistä ihmisistä tai perheistä, joilla menee vähän heikommin, kuitenkin kokonaisuutena ja keskiarvona tarkasteltuna toi palkkakehitys on kuitenkin ollut niin vahvaa Jenkeissä, että jopa toi vahva inflaatiopiikki on nyt selätetty sen takia, kun palkat on noussut niin kovaa tahtia viimeiset 2 vuotta. Kotitaloudethan kuluttaa joka tapauksessa palkan lisäksi myös velaksi, eli siellä on luottokorttilainaa ja siellä on asuntolainaa ja ties mitä lainaa vielä kaiken päälle, niin onko nyt tämän niin kuin palkannousun myötä, niin onko se tavallaan kotitalouksien velkaantuneisuus edes niin huolestuttavalla tasolla kuin mitä ehkä päällisin puoli voisi odottaa? Ei se ole. Että niin kuin näkyy, että jos palkat on noussut on 24%, 4,5 vuoden aikana suurin piirtein, niin sitä kotitalouksien velan määrää pitää suhteuttaa siihen käytettävissä oleviin tuloihin, jotta nähdään ikään kuin se velkaantuneisuusaste siellä. Se, että se absoluuttinen luottokorttivelka menee ylöspäin tai asuntolainojen kokonaismäärä menee ylöspäin, niin se ei kerro siitä talouden velkaisuudesta juuri mitään, vaan sitä pitää suhteuttaa ikään kuin siihen talouden kokoon tai käytettävissä oleviin tuloihin. Ja siinä nähdään, että jenkit taas loistaa ikään kuin erinomaisuudellaan suhteessa muihin kansoihin. Eli käytännössä niin kuin finanssikriisistä lähtien tämä on trendinomaisesti tämä kotitalouksien velkaisuus itse asiassa laskenut. Eli huolimatta siitä, että nähdään niitä absoluuttisina dollarimäärinä kasvavia luottokorttivelkoja ja muita velkoja, niin suhteellisesti tarkasteltuna tuo kotitalouksien velkaisuus ei ole lainkaan huolestuttavalla tasolla ja se ei ole trendinomaisesti kasvussa, joten sitten voi sanoa, että kotitalouksien ikään kuin taseet on hyvässä kunnossa ja siellä on ennemminkin enemmän vielä kulutusvaraa, eikä sitä ole vielä syöty. No mikä tätä tilannetta nyt sitten selittää? Tuossa on Kanada ja Aussit laitettu viereen ja ne on edelleen jatkaneet nousuaan pikkuhiljaa, niin minkä takia jenkit on nyt yhtäkkiä tuon niin kuin finanssikriisin jälkeen tulleet järkiinsä ja tilanne on niin kuin pistetty mahdollisimman nollaan? No se oli niin iso shokki
ja nimenomaan velkakriisi kotitalouksien taseissa, toi finanssikriisi. Eli sen jälkeen sitä on niin kuin vähän luonnollisestikin purettu sitä korkeata velkataakkaa siellä. Ja se, mikä taas on niin kuin sitä velkaa erityisesti lisännyt, niin sehän on valtiot sitten taas finanssikriisin jälkeen. Eli sitä kautta tulee sitä niin kuin kokonaisvelkaisuuden tason kasvua kyllä, mutta sitten taas valtioiden velkaantuneisuus ei ole samalla tavalla kriittinen sen niin kuin kulutuskysynnän kannalta kuin kotitalouksien velkaantuminen, koska sitten kun se saavuttaa tietyn tason, niin kotitaloudet ei juuri voi velkaantua enempää, mutta valtiolla nämä rajat on hieman häilyvämpiä ja itse asiassa valtioiden velkaantuneisuuden kasvu, miten tuolla on nähty, niin se vaan tukee sitä kulutuskysyntää entisestään, että siinä mielessä niin kuin tilanne on niin kuin suhteellisen terve kotitalouksien näkökulmasta. Valtioiden ei ehkä niinkään pitkällä aikavälillä, mutta se valtioiden velkaantuneisuus voi hyvinkin jatkua vielä tästä eteenpäin. Et siinä mielessä niin kun, talouden näkökulmasta tämä tilanne ei ole mitenkään superhuolestuttava. Eli kotitalouksien näkökulmasta tilanne näyttää ihan optimistiselta, mutta entäs sitten yritysten näkökulmasta? Ollaan optimisteja myös sillä puolella. Eli tämä kolmas kvartaali, niin saadaan pikkasen heikompaa vuosituloskasvua tuolla, mutta sitten taas katsotaan neloskvartaalia ja ensi vuoden ensimmäistä kvartaalia, niin kaikista kovinta tuloskasvua on ennusteessa, mitä ollaan nähty viimeiseen 3 vuoteen. Onko tämä niin kuin palohälytys vai? Mistä tämä kuuluu? Mä vähän veikkaan, että tämä on palohälytys. Pistetään paussille hetkeksi ja jatketaan tuolta pikaa. And we're back. Ja tästä totta kai ihan normaalin tapaan nyt sitten nämä kaikki tuloskauden tärpit ylös ja tässä sitten oikeastaan seuraavan 2 viikon aikana niin saadaan ne tärkeimmät tulokset sekä Jenkeistä että Suomesta. Ja ennen kuin mennään salkkujen puolelle, niin kurkataan tänne osake- ja markkinanäkemys slaidille ja voi jummi ja jammi. Täällä on paljon uusia jännittäviä pinkkejä kohtia, mikä tarkoittaa sitä, että sä oot tehnyt muutoksia. Mistä on kyse? Tässä on oikeastaan enemmänkin päivitetty vaan tilannetta vastaamaan sitä, mitä me ollaan viime viikkojen jaksoissa puhuttu. Eli käytännössä kun meillä on koronlaskusykli jo alkanut, niin se on korjattu tuonne markkinanäkemykseen ja kohti neutraalia tasoa mennään, eli kohti 3% ensin sinne 4 ja siitä vielä alaspäin. Sitten kun tilanne sen sallii. Ja uusi kohta, mikä tuonne on lisätty, tuonne negatiivisiin puoliin on tuo geopoliittisen tilanteen kiristyminen. Eli käytännössä toi Lähi-Itä on aika räjähdysherkkä tällä hetkellä ja se voi niin kuin johtaa vähän pidempikestoisiinkin ongelmiin kyllä sillä puolella. Samaan aikaan nähdään myös, että Pohjois-Korea on mahdollisesti jollain tavalla liittymässä tuonne Venäjän hyökkäyssotaan Ukrainaan, eli sekin saattaa jollain tavalla sitten niin kuin eskaloida vielä sitäkin tilannetta siellä. Mutta pääosin aika muuttumaton tuo niin kuin makropuoli tuossa, jos mennään tuolle osakemarkkinapuolelle, niin sinnekin vaan päivitetty vaan niin kuin tätä nykyistä näkemystä, eli käytännössä, että jatketaan nousua vuoden loppuun asti ja ollaan varmastikin korkeammalla kuin nykytasolla silloin vuoden lopussa, ja härkämarkkinahan on kestänyt vasta 2 vuotta, niin kuin viime jaksossa puhuttiin, ja keskimääräinen härkämarkkina kestää sen 5 vuotta, eli voi olla, että tässä on vielä niin kuin pitkäkin aika härkämarkkinaa jäljellä. Ja tuon osakemarkkinanäkemyksen suhteen voidaan spekuloida tarkemmin sitä H1 ensi vuodelle siinä vaiheessa, kun meillä on uusi presidentti valittu ja nähdään pikkasen, että miten markkina on kehittynyt, niin tehdään isompia muutoksia tuon osakemarkkinanäkemyksen puolelle sitten tuossa joulukuun puolella. Eli all in all, aika positiivisella näkemyksellä jatketaan tästäkin eteenpäin. Ja sitten vielä salkut jakson loppuun, ja sulla on jotain muutoksia tullut salkkuun, että ainakin se Trump-media on näköjään lähtenyt salkusta, ilmeisesti siinä just tämä realisoitu ikään kuin tämä teesi siitä, että jos Trump voittaa, niin mahdollisesti sitten tulee kunnon nousut, ja siitä taas ihan hyvät tuototkin tulla välissä vai? Kyllä, joo, se nousi sen 100% ja sen takia myin sen, koska kuitenkin vaaleihin liittyy vielä epävarmuutta siitä, että jos Harris voittaa, niin siinä meni sekä, että on 100% tuotot ja sen jälkeen se menisi varmaankin vielä miinuksen puolella, niin käytännössä se tuottoriskisuhde tässä tilanteessa ei ole enää niin hyvä ja se käytännössä se realisoitu, se iso pomppu siinä jo näin vahvasti ennen vaaleja, joten päätin ottaa tuotot siitä kuitenkin kotiin. Se osui ihan näppärästi, mutta sitten toi CleanSpark, niin se oli sulla salkussa vielä joku aika sitten. Se meni niin kuin stop-lossiin, otit sen pois salkusta, mutta nyt se on taas salkussa. Mikä homma? Spekuloidaan sillä, että ne kryptot on lähössä ja lisäsin tuohon salkkuun nytten sillä odotuksella, että se breakoutti lähestyy ja lähestyy. Toi on vähän harmillista siinä mielessä, että
päädyin ottamaan sen stop lossin 2 kryptominerista, eli CleanSparkista sekä sitten tuosta Marathon Digitalista. Siinä kävi niin, että nythän ne on noussut todella vahvasti sen jälkeen, kun minne pohjaan myin. Mutta siinä kohtaa, kun Bitcoin lähti korjaamaan viimeisemmän kerran sieltä 65 000 suurin piirtein takaisin kohti 60 tonnia, Bitcoin-paino oli aika vahva siellä salkussa, ja kun tultiin niin vahvasti alaspäin, niin päädyin tiputtamaan nämä heikoimmat yhtiöt sieltä pois, jotka myös laski vielä Bitcoinia vahvemmin selkeästi. Ja nythän toi CleanSpark käytännössä on noussut 50% sieltä, minne mä itse myin sen. Mara pikkasen vähemmän, eli 30%, mutta keskimäärin 40%, että vaikka ne onkin pieniä rivejä, ne olisi vaikuttanut tuohon salkun tuottoon niin paljon, että oltaisiin aika lähellä nollia, mikäli mä en olisi koskaan myynyt niitä. Mutta näissä on pakko mennä aina riski edellä. Eli joskus kuitenkin olisi käynyt niin, että kun en olisi myynyt hirveällä Bitcoin-painolla salkussa, sitten mennäänkin vielä 15% alaspäin, 20% alaspäin, niin salkku olisi tosiaankin tullut sen verran alaspäin lisää. Eli riskien hallintanäkökulmasta niin käytännössä ihan järkevä myynti, vaikka tuottoja menetettiinkin siinä nyt niin kuin selkeästi suhteutettuna siihen, kun nyt tiedetään, mitä tapahtui sen jälkeen, kun se stoppi otettiin. Mutta joka tapauksessa 12 pinnaa tultu tuolta pohjilta nyt ylöspäin, salkku 10 pinnaa enää miinuksella, eli käytännössä jos se Bitcoin-teesi toteutuu, niin toi kyllä tulee nätisti niin kuin vuoden loppuun mennessä jopa plussan puolelle tuolta. Nyt se iso jos vaan on se, että lähteekö se Bitcoin nousuu tuossa loppuvuodesta, mutta katsellaan. Ja sulla nähdään, että silloin kun se teesi alkaa toteutumaan, niin salkku lähtee raketoimaan. Tultiin tuolta -30% tasolta plus 10% tasolle, ja siellä tosiaankin se uraani on ollut se vahvin nousua vetänyt tekijä. Joo, viime viikolla taisin sanoakin, että tämän vuoden aikana toivottavasti päästään molemmat vielä plussan puolelle YTD-tuotoissa. En olisi osannut arvata, että se tapahtuikin sitten heti seuraavana päivänä siitä, kun oltiin viimeksi kuvattu. Ja sen jälkeen niin monta hyvää päivää uraanipuolella, ja tosiaan nyt 9 pinnaa YTD-tuotot tällä hetkellä, ja ei voi muuta kuin hymyillä. Tämä osuu nyt tavallaan se teesi siellä taustalla, mitä mä koko ajan odotin ja oletin, ja taisin vielä mainitakin, että uskon, että tämä kaikki AI, kiima ja muu vielä edesauttaa tätä uraanikeissiä, ja se oli hauska, koska heti kuvausten jälkeisenä päivänä niin tuli sitten Googlelta ja Microsoftilta ainakin ilmoitukset, että he aikoo panostaa nyt ydinvoimaan isosti, jotta he saa näihin heidän datasaleihinsa sitten sen kaiken virran, mitä he sinne tarvitsee. Että se oli varmasti yksi iso katalyytti ainakin siihen, että minkä takia nyt sitten viime viikolla uraani noin kovasti nousi. Ja pakko nyt vielä nostaa täällä graafien puolella vielä tämä URNM-tikkerin, eli tämmöisen uraanikaivos-ETFn kautta tätä keissiä, että silloin kun tultiin tuohon nousevalle 200 liukuvalle, eli tämä punainen nouseva viiva, niin itsehän tankkaili siellä suurin piirtein noilla tienoilla parinkin otteeseen ja sanoin, että tässä on looginen pomppupaikka, ja odotinkin silloin, että nyt tästä lähdetään nyt taas tavallaan uuteen nousuun. En ehkä arvioinut, että se olisi ihan näin raju se nousu, mikä siinä on, mutta onneksi tuli tankattua, koska nekin ETF:t, niin ne on sitten tämä ja sitten semmoinen, missä on vähän pienempiä minereita mukana, niin ne on noussut semmoisen 30-40 pinnaa molemmat ETF:t nyt sitten ihan tässä kuukauden parin aikana, että siinä mielessä osui ihan hyvin ne ostot. Ja teknisesti tosi hyvän näköinen paikka kyllä, että mehän käytiin tämä läpi silloin, kun sä nämä ostot teit, että minkä takia sä ostit justiinsa näitä ja mitkä ne tekniset perusteet siihen oli. Eli tosi nätisti tähän nousevalle 200 liukuvalle tultiin, ja nämä on usein niin kuin hyviä ostopaikkoja niille osakkeille tai sektoreille, jotka on hyvässä nousutrendissä. Ja tässä vielä ehkä semmoista varmuutta loi se just, että koska fundapuolella se uraanikeissi edelleen elää, niin kun on kova usko ja luotto siihen, niin sen jälkeen vielä se teknisen analyysin kautta pystyy vähän haarukoimaan semmoista hyvää sisääntulopaikkaa, ja siinä nyt oli sitä ainakin semmoinen, että kun oltiin tultu kovaan tonttiin, niin sitten vaan lisää pelimerkkejä koneeseen ja odotellaan parempia aikoja. Mutta en aio nuolasta vielä, koska tämä saattaa tipahtaa hirveän volatiililappu tai alasektori, että se kun tulee noin kovaa ylös, niin se yleensä tarkoittaa sitä, että tehdään myös sit vähän niitä korjauksia alaspäin matkan varrella, että sehän ei ole aina pelkästään rallattelu ylöspäin. Mutta tässäpä nämä tällä kertaa, eli muistakaa pistää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen, muistakaa kommentoida ne sektorit, alat, mitkä mahdollisesti vois olla niitä voittajia tai häviäjiä, jos Trump valittaisi presidentiksi, ja me nähdään ensi viikolla ihan normaali tapa. Hyviä tradeja. Morjens!
Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.